Hei, mä oon ostanut uuden auto, eli retkeilyauto, ei vaan kalastusauto. Ja Corollallahan on tullut ajettua nyt ehkä 4 vuotta. Ja se on mulle ollut tosi hyvä, koska sinne mahtuu kaikki kalavehkeet. Siinä on vaan semmoinen ongelma, että sinne ei mahdu kunnolla majoittumaan, eli pitäisi saada jollakin lailla semmoinen sänky sinne ja sitten kalavehkeet jotenkin kivasti, järkevästi. Ja mä oon miettinyt välillä, että tarvinko mä sen kummempaa kuin Corollan, koska Corolla on tosi hyvä. Ja sitten sen kun aina siivoaa sieltä kaikki turhat tavarat pois, niin pysyy niin järjestys siellä autossa ja ei ole sitten turhaa tavaraa siellä. No, sitten minä välillä katselen noita aina netissä, että mitä autot maksaa. Ja nyt oli kiertonetissä tämmönen Toyota Hiace Oulun kaupungin tämmöistä jäämistöä tai mitä liekkää. Sillä on ajettu 220 000 noin suurin piirtein ja 20 vuotta vanha, oliko 03 vuosimallia ja se on katastettu joulukuun lopussa viime vuonna. Nyt kävin katastaa, siellä oli pikkusen helmassa tuolla jossakin ruostetta pitää korjata. Ja sitten renkaat on huonossa kunnossa. Eli ei ole paljon pintaa tuolla, että siinä on varmaan justiinsa se 2 milliä ja nämä pitää alkaa hommata uudet renkaat tähän. Eli tästä tulee mulle semmonen kalastusauto Corollan tilalle. Corolla lähtee mahdollisesti myyntiin jossakin vaiheessa. Ikävä tulee, hyvä auto, kaupungissa kiva ja ketterä. Tämäkään ei ole pitkää mallia, tämä on lyhyt mallinen. Mutta siellä tuo takatila on hyvä ja voitaisiin ensinnäkin käydä mittaamassa se, että minkä mittainen se on. Sä saat silti majoittua siellä, nukkua siellä, kunhan ne ei ole kiinteästi. Ne hyllyt saa tehdä, mutta semmoista niin retkeilyautoa ei saa tehdä. Ja noin. Niin, katsotaanpa vähän äkkiä ulkopuolelta, että miltä se näyttää ja sitten katsotaan mitä tuolla hytissä on. Näistähän ei koskaan tiedä, kun kaupungilta ostaa, että minkä kuntoisia ne on. Tämä ei ole ollut kovalla käytöllä, ainakaan sillä perusteella, kun mä kävin hakemassa tämän ja mä näin, kun kaupungin porukka siinä pyöri ympyrää. Niin todennäköisesti kovalla käytöllä tämä ei ole ollut, mutta onhan se jonkun ikäinen jo. Tämä on vähän tämmönen harmahtava tämä etureuna. Mä mietin, että tähän pitäisi saada se karjapuskuri ja lisävalot saada ehdottomasti tuohon ja ehkä tuonnekin lisävalot katolle. Tästä puuttuu tämä tötsä, tämmönen. Sehän on vaan tommonen kumitutti ja siltä menee letkuja ja siinä on tullasiin. Tuo polttimon pesuhommat on siinä ja se pitää jostakin, ei varmaan montaa euroa maksaa. Yleensä Toyota-osat ei ole kalliita, niin tuohon uusi tommonen tökö hommata tuonne. Ja siellä on pikkusen alkavaa kukkaa tuolla. Tuolta löytyy vähän. Tarrathan me revitään nyt heti pois. Ne pitää ottaa, ei voi ajaa kaupungin. Vaikka toisaaltahan tää olisi siitä hyvä, että mä voisin nyt ajaa mihin vaan ja laittaa majakan katolle ja sitten vielä tommonen huoltokyltti laittaa siihen, niin tänään saisi pysäköidä kaupungissa mihin vaan, mutta nämä nyt mulla ei ole näihin oikeuksia, niin pistää nuo roskiin ja sitten nuo tarrat irrotellaan. Tuosta mä nyt jo nykäsin yhden pois. Tämähän lähtee tästä tosi hyvin. Pikkusen ehkä kuuma ilmanpuhaltimella lämmittää sitä ja varovasti sitten lähtee vetämään irti. Dieseliä menee tankkiin. Ei ole mulla dieseliautoa ollut moneen vuoteen. Nyt on. Northern Capital of Scandinavia. Kyllä. Kulttuuripääkaupunki 2026. Ja sitten siinä on tommonen pulunkuva tuossa. Se on niinku linnun nokka ja silmä on tuossa. Vetokoukkukin on. Sitä mä en muista ilmoitusvaiheessa, kun mä katsoin, että onko sitä. Pikkusen sitä on kaupunginpojat peruutellut vähän. Että noita täytyy jossakin vaiheessa ehkä hioa ja maalata ja korjata nämä, että ne ei tuolla No ne ei kyllä kiireellä tee, mutta kyllä ne voi silti töppäillä. Siinäkin on johonkin ajettu tuota. Kurkataanpa tänne sisälle. Täällähän on sitten tilaa varsin hyvin. Katos, siellä on. Mitäs täällä? Testataanpa. Wolverine, mikä se tämä on? Tänään testissä. Lähteekö yhdellä käynne? Lähti. Tämähän on hyvä. Tämmönen vähän niinku hedelmäinen ja sehän tropical kertoo jonkun verran. Eikä ole hiilareita. Se on tärkeintä. Jatketaan hommia. Mitataanpa minkä mittainen tuo takatila. Se on varmaan, mä veikkaisin, että sanoo 220-230 niinku silmämääräisesti. Otetaanpa täältä mittaa.
250 on tonne päätyyn, mutta tää takaseinähän tulee vähän tämmöisellä mutkalla. Niin se on joku 225 ehkä niinku tohon pintaan. Ja sitten tuollahan se menee pikkusen tonne takaluukkuun, niin se on 220 tämä. Mutta kyllä siinä niinku hyvin mahtuu nukkuu. Sängynhän sinne saa heittää kyytiin ja sä voit laittaa tuolla lattiassa on näitä sidontalenkkejä niin kuormaliinalla kiinni siihen. Ja hyllyt voi tehdä tuonne, sinne saa laittaa vapoja ja kalavehkeitä ja muuta. Täällähän ei mahu seisoskelemaan sisällä, se nyt ei haittaa. Katso valokin. Toimii! Mitä ihmettä? Eihän nää yleiset tämmöset, no toimiihan ne Toyotassa aina. Kumimatto lattiassa. Seinissä nyt ei ole mitään eristeitä. Mä en ole retkeilyautoa tekemässä tästä, että se ei nyt ei... Sitä ei tarvi eristellä eikä tähän tuu mitään sen kummempia. Minä en ala tästä mitään tekemään. Mä laitan vähän hyllyjä ehkä tonne ja sitten joku sängyn nostan kyytiin ja lähden kalareissuun, että se riittää. Se riittää minulle. Tietenkin oviaukkoon ehkä semmonen sääskiverkkohomma, missä olisi mielellään tommonen vetoketju ja pääsit ovesta ulos. Saisi aukaista takaluukun ja sivuoven. Vaikka olisi kovakin helle, niin pystyisi kuitenkin nukkumaan siellä. Tänne olisi hyvä laittaa tänne katolle semmonen kattotelineet. Ja tässä on, tuossa kameran kohdalla on yksi, tässä on toinen, kolmas ja neljäs. Tässä on 4 paikkaa. Täällä on tämmöiset kannakkeet. Todennäköisesti nämä on kattotelineen tai taakkatelineen kannakkeet. Minä en ole varma, mutta voisin olettaa, että tämä liittyy siihen. Ja tännehän saisi katolle, voisi tehdä tason, siihen voisi laittaa teltan, se toimisi niin kuin kattoteltana, tai sitten voisi kiinnittää ihan kattoteltan tänne. Ja semmoinen olisi hauska semmoinen häkki, semmoinen tiedätkö, semmoinen perinteinen vanha-aikainen semmoinen metallihäkki tähän, missä on vähän sitä putkia kulkee, niin siihen saisi katon lisävalot. Ja sitten mä mietin semmoista, että tässä kun meillä on tää sivuovi, se aukeaa tuonne taakse ja tässä on etuovi, tästä päästään hytin puolelle, niin tähän eteen sadepäivien varalle, jos laittaa jonkun kattotelineen tai muun systeemin, niin semmonen autonlevyinen rullaverho tai semmonen sadeverho tai markiisi vai semmonen, mikä vejetään auki, niin kato, kun sadetta tulee, niin se ropisee siihen ja sitten sä voit rullata sen sisälle. Mikä se nimi onkaan. Kirjoita kommentti videon alle, niin minä luen sitten sieltä, niin katsotaan sitten. Niin, en tiedä missä vaiheessa tämä tulee ulos. Oon mä ehkä nyt googletellut sitä jo siihen mennessä, mutta ne ei maksa kauhean paljon, muutamalla stasella saa. Niin semmonen olisi hyvä. Sitten kun tulee sadepäivä ja tarvii autolla vähän niin kuin istuskella siinä, niin ei tarvii autoa sisälle mennä. Sä voit vettää se verho siihen, jos se on vaikka pari metriä leviä, sulla jää hyvää tilaa siihen, missä touhuta ja tehdä ruokaa ja viritellä vapoja ja mitä nyt milloinkin. Niin, siihen saa sitten lisää valot tuonne, jos pistää sen telineen tonne ja mitä kaikkea muuta. Siihen voi laittaa, jos on kajakkia tai vaikka jounupouti, niin sä voit köyttää siihen katolle kiinni. Ja tässä on, mitä tää on tää koko pittuus? Se on varmaan, jos tuossa oli 240, se on ehkä 280, ei se 3 metriä ole tämä katon pittuus tässä. Niin sehän ei jounupolttikaan ei kauheasti ylitu molemmilta puolilta, jos sen tähän katolle laittaa ja lähtee Lappiin. En ole ehkä laittamassa, mutta jotakin semmosia. Kajakkiahan sinne menee ja sitten jos on kelluntarengasta, se voi lyhyemmillä siirtymillä köyttää kiinni tuonne katolle ja tietenkin sehän menee tuonne sisällekin. Mutta jos on märkä, niin katolla pystyy kuljettelemaan. Tässä on paljon kaikkia vaihtoehtoja. Ja sehän on parasta, että Lapissa, kun varsinkin syysaikaan, kun ollaan myöhään kalassa, illalla tulee pimiä, niin lähdetään etsiä niitä leiripaikkoja. Niin nyt ei tarvi, kun voit ajaa autoa siihen parkkiin ja majoittua sisällä. Kattoteltta olisi kätevä siihen, jos auto olisi isompi kuin Corolla. Se on niin koomisen näköinen Corollan katolla se kattoteltta, että sitä ei, se alkaa hävettää melkein semmonen. Melkein hävettää, mutta ei ihan. Lähinnä naurattaa. Mutta tähän se sopisi. Katsotaanpa tuonne hyttiin, mitä siellä on. Tämähän on takavetoinen. 4-vetonenkin oli myynnissä siellä kaupungilla. Se johonkin 5 tonnin vähän vajaa päätty. Ja sitten mä katsoin nettiautosta halvin mitä oli, niin se oli yli 10. Joku teki hyvän tilin sille, mutta tääkin oli sillä, että nämä halavin tämän verran ajettu makso nettiautossa 5,5 tonnia. Siis oli myynnissä. Ei ollut myyty, vaan oli myynnissä. Ja tää maksoi mulle vähän vajaa 3. En olisi muuten ostanut, mutta se sattui sopivasti tulemaan vastaan. Ja välillä siellä on halvempia autoja, koska mä en tiedä, eikö porukka huua sieltä vai mikä siinä on. No kaupungin vehkeet on monesti siellä, että ne sitten aina tiedä, mutta
Ei nämä semmosella ihan hirveän rajulla käytöllä varmaan ole kuitenkaan ollut. Onko meillä sisävaloa täällä? Tää ei lähde päälle. Pitääkö olla virrat päällä? Tää laitettiin lisävirralla käyntiin ja se oli käynnissä joku puoli tuntia, kun mä ajoin katastusasemalle, sammutin sen ja sitten se lähti heti käyntiin ja katastuksen aikana tietenkin sammutettiin ja lähti käyntiin ja on sen jälkeen lähtenyt käyntiin. Siellä on varmaan joku, mikä purkaa sitten, tai purki sen akun silloin, varauksen sieltä, oli jäänyt valot päälle tai jotakin. Nyt täytyy vasta seurata vähän, että mikä se on tää homma tässä. Tähän aina jännä, kun ostaa auton, niin tiedä mitä kaikkia romua täältä löytyy. Maskeja. Siinä on ajopäiväkirja. Ei oo seteleitä yhtään kaupungin miehillä jäänyt tänne. Mitenhän se ei? Niillä ei varmaan ole ylimääräisiä sitten. Oli sillä kyllä kolikko tuolla joku. 5 penninen vuodelta 85. Ei oo ihan uusita rahaa. Alumiinia. Alumiinillakin on hinta tänä päivänä. Mä otan roskapussin jostakin. Lykätään nämä suoraan roskiin, mitä täällä on. Osmokolori värikartta. No ei ehkä tarvi. Täällä on joku vihkonen. Kato, siellä on joku piirillinen. Siellä on opeteltu piirtää auto. Tää on hieno. Mä piirsin ala-asteella samanlaisia. Siellä on vähän opeteltu laskeen, että 2 tonnista 8% niin 160 euroa ja 10% on 200 euroa. Tuota ei tarvitse laskea laskimellakaan, että paljonko 10 pinnaa on 2 tonnista. Katsotaan mitä muuta siellä on. Ja tuo oli vakuutus. Siellä oli vähän tietoja, laitetaan suoraan roskiin, ei vitsi näyttää. Ja tuo oli IKH-lappu, siinäkin oli vähän jotain, pistää sekin roskiin. Mikä se on? Pipo. Joo, en tarvi. En haluaisi tietää mikä tuo sekin oli kyllä. Toivotaan, että se oli pipo. Joku vaate se oli. Siellä on ihan se ohjekirja, säilytetään. Kato puukko, ai. Tällä on varmaan kuule tehty kovasti töitä. Joku on käynyt EMCltä ostaa Skido liukukisko 2 kappaletta 54 euroa yhteensä. Ja varmaan kaupungin moottorikelekkoihin. Mä en tiedä kyllä onko kaupungilla semmoisia ollut. Siellä on joku Starkin lappu. Sitä mä mietinkö ne myy tämän auton, niin miksi ne ei niinku vaikka tyhjennä näitä romuja pois? Siinä oli Aplo-avainnippukin oli tuossa äsken. Tai silloin kun mä hajin tämän, sen annoin suoraan pois, että viettua johonkin, mä en tarvi. Kun mä kattelin, siinä pyöri semmonen yksi ajo ruohonleikkurin parkkiin ja 4-5 ukkoa pyöri ympärilleen, kattoko se ajoi sen ruohonleikkurin. En tiedä, se on semmoista hanska. Enveä. 2 kahvimukia. Tyhjä Gramon lomake. Tässä oli tää ajopäiväkirja. Täällä on tämmönen vetohomma. Tänne mä jo kurkkasin tuossa ajellessa. Ridders Heims. Tuo on sitä metukkaa. Vähän limainen tuo laatikko, pitää ehkä pestä se. Valaisin muutettu LED-poltti mulle. Nämä on tärkeitä. Ja siinä on pattereiden ilmausavain, eli tällä saa. Meillä ei ole pattereita. On meillä sähköpattereita. Lukkorengas. Säästetään. En kyllä tiedä. Tuonne kun mä heitäisin kaikkien muiden tavaroiden sekkaan. Niin. Sitten täällä on tämmönen pankkikortin tai luottokortin tunnusluku tai PIN-koodi, mikä kumpi se nyt onkaan, niin tämmönen liuska, eli 1510. Jos löydätte pankkikortin, niin laittakaa, viekää poliisilaitokselle, mutta se saattaa olla, että siinä toimii tämä koodi, tai sitten siinä on joku muu niistä. Ei siinä ole kuin vajaa 10 000 vaihtoehtoa. Lukkorenkaita. Näitä tarvii. Joskus, mutta hyvin harvoin. Avain. Passaako se tähän autoon? Sitten on lisää näitä valaisi muutettu LED-polttimolle. En ehkä tarvi näitä. Toinen avain. Kynä. Testataan toimiiko. Oho, niin sinne. Kato, siellä on 8 milli. Onko 7 vai 6? Ei, kyllä se on 6 millin pora. Sitten löytyy, kato, USB-laturi. Tämä maksaa ainakin 10. Tai 5 vähintään. Mutta ovesta löytyy tämmönen metukan käärä, en tarvi. Ja tommonen kampa nauloja. Hyvää kuntoisia, laadulta 5/5, mutta mulla nyt ei ole mitään käyttöä. Mä vien ne tonne metalliromuun. Kyllähän tää likainen on tää auto, joutuu alkaa pesemään, mutta ei täällä varmaan muuta irtotavaraa ole.
Tätä mä mietin, että miksi tässä penkissä on tämmönen nitisee ja natisee. Mut se on kato Sparko. Rallijuttuja. Heti äkäisempi auto, kun laittaa tämmöset Sparkon istuinpäälliset tänne. Pesääkö istuu, niin kuuluu tämmönen nahkan natina. En oo tottunut. Ei oo minulla ollut nahkasilustaa autossa koskaan. Onko se tämmönen? Ei oo kiva. Kokeillaanpa lähteekö ne löytöavaimilla tää auto käyntiin. Ei käänny virtalukossa, annetaan tuo. Toinen avain. Kytkin. Tähän lähtee. Tuo on jännä tuo hiaseen ääni, kun se käynnistyy tuolla. Starttimoottorin ääni on tommonen erilainen. Tunnistettava ääni kyllä. Sitten tuo tuhkaluukku takaisin. Mä luulen, että vaimo saa siivota tää auto, kun sillä pysyy tuo rätti paremmin hallussa. Ei vaan se miettii, että mitä se alkaa rakenteleen tähän. Mä sanoin, että älä kauheasti suunnittele, kun ei siihen voi tehdä mitään. Kierroavain. Ei toimi. Älä roski. Niin, ei tähän paljon voi tehdä mitään kummempaa, mutta voihan tän siivota ja pestä. Katsotaanpa löytyykö tää penkin takkaa vielä jotakin. Kääntyykö se? Kääntyy. Ammattilaisen valinta. Tää nyt ei liity tähän autoon mitenkään. Se on sievin kuvastoa. Kato, semmonen lahjapussi, jos tarvii lahjaa vielä jollekin, niin on... No, ei kato, se on ihan Toyota. Se täällä on ensiapupakkaus todennäköisesti. Sos. Joo. Vähän likaisia kaikki. Toinen hanska. Ja eri paria vielä. Vähän tulee semmonen olo, että tekisi mieli irrottaa kaikki penkit ja putsata ihan kunnolla tää auto ja sen jälkeen vasta niin alkaa enempi korjailemaan. Tuolla on noita, no se yksi ruostekohta tuolla. Sittenhän täällä on muuten, kun täällä on majakka ollut ehkä katolla, niin täällä on tää pistoke. Tää pitää melkein kattoa, painaa tonne sisälle ja tulupata kunnolla tää reikä, koska eihän mä tässä majakkaa tarvii. Paitsi saisi sitä pysäköjä mihin haluaa, kun olisi majakka katolla. En tiedä onko sillä joku kytki jossakin sitten, että mistä se saa päälle, mutta tätä nyt ei tarvii. Se voisi tulupata tuon reijän tuosta. En tiedä pitääkö käyttää näitä pahaveja tällä katosta pois, että pääsee tuo tuluppaamaan kunnolla. Mutta tämmönen oli ilmastointi. Etuveto, eikö takaveto siis. Elikkä ensilumilla vetää lintaa, ei veitä ihan kauheasti lintaa, mutta takaveto autoja. Nelivetoa mä en tarvi. Mä olisin tarvinnut sitä ehkä 2 kertaa elämässäni ja ne 2 kertaa on ollut sillä, että mä oon ajanut liian pitkälle. Ja olisi pitänyt vähän pysähtyä aikaisemmin ja jäädä parkkiin ja näin. Mutta tämmönen on minun tuleva kalastusauto, kuule nyt korolla saattaa olla, että se lähtee taipaleelle tuosta ja mä nyt korjailen nämä vauriot tästä ja pistän valot kuntoon ja muuta. Katsotaanko kaikki on valmiina ja en ehkä jaksa mitään videota alkaa tekemään auton korjaamisesta, mutta tämmönen kalastusauto. Sopulille kalastusauto osa 1 ja osa 2 saattaa tulla 2 vuoden sisällä, jos mä teen semmoisen. En uskalla mitään luvata, mutta sitten kalalla joskus niin katsotaan, että miltä se näyttää, kun se on laitettu kuntoon vai onko sitä laitettu vai onko sille tehty mitään, en tiedä. Mutta en kauheasti ota ressiä tästä, enkä tee tästä mitään projektia. Nyt on kesä, nyt kalastetaan. Mä siivoan tän ja korjaan viat ja laitan auton kuntoon ja siinä on niinku kaikki mitä mä tälle todennäköisesti teen. Ja nuo kaikki hyllyt ja muut hommathan on sitten semmosia, että sinne pitäisi löytää kunnon hyllyt ja laittaa ne paikalle kerralla oikeaan paikkaan kaikki. Ja eikä niin, että niitä irrotellaan ja siirrellään koko ajan. Tämmönen homma, hiake. On vähän tommonen vanahtava oloinen, mutta siihen puskurit, semmonen karjapuskuri, lisävalot, katolle lisävalot sitten kun siellä on telineet paikallaan. Ja sitten tuohon semmosella poliisifontilla isolla sopuli ja pari semmoset raidat kylkeen. Mä voisin piirtää kuvaan siihen, eli tämän tyyppistä mä oon miettinyt. No voi olla, että en tee tommoista ehkä vähän liian näkyvä ja herättää huomiota. Mutta se voisi olla hauska. Joskus semmonen erämessuille, sitten kun kaikki omat tuotteet myy. Mä ajan auton pihalle ja alan puuhailemaan. Nyt on mukava talven jälkeen, kun voi varpasilleen kulkea täällä. On tallit siivottu ja kyllä sitä talven aikana on kaikenlaista tullut tehtyä taas täällä. Se muuten vielä pitäisi olla, kesärenkaat on huonot, eli mä vaihan uudet renkaat tänne. Niitä pitää alkaa katsoa, että mistä löytyy. Ja
Talvirenkaatahan ei ole ollenkaan, nekin pitää sitten hommata. Mutta siihen nyt on talven aikaa, semmonen 2-3 kuukautta. En minä tiedä, on siihen vielä onneksi aikaa. Mä olen, että kaupungin isännät on sen verran nähnyt vaivaa, että ne on ruuvannut huonommat renkaat tuohon alle, kun ne on alkanut myymään. Mutta ne ei olisi kuitenkaan siivon omia roskia pois. Pitäisikö jättää tuo henkilökuntalappu tuonne, ihan sille niin unohtaa se vahingossa sinne. Häh? Olisiko hyvä? En tiedä. Vähän likaiset kädet. Jotakin mähämää tulee tuolta sisältä. Tämmönen. Hommatkahan sopulihuppareita, niin tuette kanavan toimintaa. Ei vaan. Kesä on tullut ja nyt on taas kiva käyttää omia tuotteita. Talvella ei ole paljon tullut näitä käytettyä, koska pilkkireissulla pitää käyttää merinovillaa ja villavaatteita. Ja nämä on puuvillaa, eli nämä on tämmöisen niin kevyempään, kun ei tarvitse paljon hikoilla eikä pukea kerroksia päälle, niin nämä on siihen tämmöisiä parempia vaatteita. Eli linkistä videon alta löytyy sopulihupparit ja teepaidat. Ja kiitoksia videon katsomisesta ja kertokaahan vinkkejä, että mitä tälle kannattaisi tehdä. Kannattaisiko sinne laittaa hyllyt vai pitäisikö sinne laittaa, mitä sinne pitäisi laittaa, minkälaiset hyllyt ja miten ne kannattaisi sijoittaa tänne. Sitten markiisihommaa vähän tähän pitäisi miettiä. Se voi olla, että sen mä laitan siihen. Ja sitten kattotelineitä pitäisi katsella tähän. Ja renkaat ja tämmösiä. 5/5 Hiase on hyvä ajella. Kiva oli muuten kaupungissa ajaa ketterä ja tää on silti lyhyt auto. Tää on lyhyttä mallia, niin tää menee aika keviesti ja ketterästi ja pyörähtää siellä nätisti katon kautta ympäri. Ei vaan siis ympäri niin kuin näin vaakassa. Mutta palataan ensi kerralla. Kiitoksia, moi moi!